Mitä hittoa? Hello! Se on Demoninen täällä ja mun kanssa Yle X:n uudistuneen perjantai-illan Throwback-ohjelman juontajat Jani ja Soikku. Moi kaikki! Ja koska te juonatte radiossa Throwback-nimistä ohjelmaa, me tullaan tänään pelaamaan Throwback Challengea. Me tullaan tänään katsomaan tunnettujen julkisuuden henkilöiden Throwback-kuvia ja teidän tehtävä on painaa summeria ja kertoa, kuka julkisuuden henkilö on kuvassa. Toivottavasti sä oot siellä myös. Mä haluan nähdä susta joku Throwback. Ne on aina hyviä. Noniin, ootteko te valmiita? En oo koskaan valmis. Mä sit vihaa häviämistä. Ja mä oon kans tosi huono häviäjä. Noniin. Sitä tästä tulee hauskaa. Täältä tulee ensimmäinen kuva. Toi Jarppi. Eikö, eikö? Mikä se? Ei. Miten tosta saa Jarpin? Eikö se siis... selvää siitä? Toi näyttää vähän Eminemiltä. No. Kumpikaan ei saa pistää! Onks se on Eminem? Ei oo! Se on Dudesonit Jukka! Ai on! Miks mä katsoin, että se on Jarppi? Miks mä olet ollut mieleenkään Jukka? Seuraava kuva. Kumpi se oli? Se oli sä hetkellä ensin. Siinä on elastinen. Mä tiedän toisen. Iso H. Varmasti pistää! Kyllä, nopeus on valttia. 1-1. No joo, no totta. Mistä sä oot oikein löytänyt näitä kuvia? Tää on itse asiassa niinku rähinä Instagramista. Sinä pukeutuu ihan samalla kuin minä nykyään. Seuraava kuva. Apua, apua. Mä haluan painaa sitä, mutta te ootte ollut surkeita. Hei, hei! Kuva on tässä. Mitä hittaa? Toi näyttää ihan tällaista perus pikkupojalta. Kuka tää on? Tää on joku ihan tosi selkeä. Antti Holma. Puolikas piste. Oikeesti. Puolikas piste. Jarre Henrik Tiihonen. Oikeesti. Siis mä meinasin sanoa sen. On. Ei näytä. Onko oikeesti? Antti Holma näyttelee niin. Chiikkiä elokuvassa. No, ei siitä mitään puolikas piste. Tää oli tule. Ei saa. Seuraava kuva. Jim Carrey. Kyllä. Toihan on ihan tuollaan niinku todella tunnistettava. En mä sano, että kaikki on lapsuuskuvia, ne on kaikki vaan Throwback-kuvia. Niin. Hei, mähän on aika hyvä tässä, mä oon kato lämmennyt jo. Nyt on Jani Kirin paikka. Oh, damn. Tämä on vaikeimpia kuvia. Ei sillä, että noin muutkaan olisi teille helppoja. Suomalainen artisti Yle X:n soittolistalta. Sanni. Ei. Elli-Noora. Ei! Oikeesti aika hyvä veikkaus. Aika hyvä. Eveliina. Oh, Eveliina. Mutta se on kato blondi. On maailman siistein kuva, siis toi onkka, kypärä ja skede. Se on kuva 1,5 pisteen johdossa. Seuraava kuva. Isaac Elliot. Se ei oo muuttunut yhtään. Ihan sama no on se nyt vähän no, muuttunut. No mut kyytä söpöä se on. Tää kuva itse asiassa oli Mama Elliotin tilillä tää, kun Ikke täytti 17 vuotta. Mut siis olemassa Mama Elliot IG-tili. On. Hyvä, Jani kaventaa. Seuraava kuva. Ei, se ei taas ennen! Lauri Ylönen. Lauri Ylönen! Mut siis tää oli niin siisti tää hiukset. Tässä ei ole mitään järkeä tässä kuvassa. Tää jos joku huutaa IRC-galleriaa nyt tähän päivään. Ainut mikä puuttuu on ne sulat. Ei, mutta ei se ollut sulka vaiheessa vielä tuolla. No niin, mutta vitsi kun olisi ollut tää yhdistettynä jo sulkiin. Mut Lauri Ylönen on ollut tän näköisenä Linnanjuhlissa 2000. Niin onkin, mä oon nähnyt sen kuvan. Ja sit sillä oli semmoset mustat nopeet Matrix-lasit. Jani siirtyy johtoon. Ei! Seuraava kuva. Mä en enää haluu. On pakko. Ai. Tää on kyllä vähän ahdistavaa. Aaaa, mä nopee! Vastaus! Tää vähän näyttää siltä, oliko se ei. Idolsissa? Jos sä et sano nyt nopeesti, niin... Antti Tuisku! Siis Siva, onks Antti Tuisku ollut Sivassa tässä? Joo, vaan! Se oli se juttu, Rovaniemen Siva, mistä hän tuli. Mä en muista. Kaikki Idolsin insertit oli kuvattu siellä. Ja siis siitä oli kohu, koska siitäkin ihan pari vuotta sitten, kun toi Siva suljettiin. Joo, siitä uutisoitiin isosti. Mm. Jani pienessä johdossa, seuraava kysymykseen. Ei, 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 kun nyt! Onko se Sauli Niinistö? Sä vastaat niin hitaasti, mun tekis vielä lyödä tuota aina sen. Mä vähän samaa niin, mieltä. Et sä painat tosta valmiiksi ja sitten mietit. Mutta hän on Sauli Niinistö. Siis kyllä mä tiesin heti, että se on Sauli Niinistö. Tuo on erittäin selkeä. Kyllä. On se. Ei voi niinku erehtyä. Tätä mä en löytänyt Instagramista. Tää on jostain museon sivuilta. Näistä fotograafen.
Jasper Pääkkönen. Ja kyllä! Mun mielestä on uskomatonta Jasper Pääkkösessä, että siinä on tehty niinku ratsastus sieltä salatuista elämistä pahoihin poikiin ja nyt Vikingseihin niinku se rosonen partanaama. Ei silleen mitenkään mä crashaa, mutta on seurattu. Ja kalamies vielä kaiken lisäksi. Kalamies sekin vielä. Mun mielestä taitaa olla viimeisen kuvan aika. Okei, mä en voi voittaa, mut... Sulla... Mä annan tän sulle. Sulla... Ei, joo. Ei, ei. Sulla on tasottava, jos sä saat tää oikein. Ei! Mä haluan silti sanoa, että mä annan soittaa pisteen, mutta siis tämä on Tommi Manninen ja superhyvä kuva. Todella. Oikeesti. Tää on sitä Irk-galleria kamaa. Tää on vähän niinku II-kakkonen. Siis tää on ollut Irk-galleria itse asiassa. Mikä ikäinen sä oot tässä? Mikä ikäinen sä oot tässä? Niitä mä oon 17, just mä lähdin Inssiin tossa tota ajan autokoon. No mä en kerrallut sanoa, mitä musta onko. Mä olisin toivonut tähän sitä sun tota sliipattu vestatukkakuvaa. Senkin kuvan saa nyt tästä. Nauti siitä. Kiitos. Mutta tota, tää on siis Irk-gallerian kuva ja se pitää paikkaansa. Mikä sun Irk-gallerian nikki oli? Kareinen. Mä olin Ruslanas. Mikä? Ruslanas? Muistatteko sen? Oliko se Idol, siis oli se Ruslanas Kirilkinas? Se, niin mä joo. Laitoin sen mun nimeksi, kun se oli niin hauska. Ja sit mä alettiin kutsua russeksi. Kiitoksia, Soikku. Kiitoksia, Jani. Kiitos. Jani selvisi tämän kilpailun voittajana, mutta onneksi te ei tarvitse jatkossa kilpailla, kun te perjantai-iltasi vedätte yhdessä Throwback-nimistä radio-ohjelmaa. Joo, yleensä Throwback-ilta päivä 5:stä ilta 7:00 aina perjantai. Kyllä, hyvin bängereitä. Kuullaan silloin ja me nähdään ensi videossa. Moro! Moikka! Yle.